Joo, tässä on Slimmin Vantaan kaupungin valtuutettu. Ollaan tässä kotikulmien korkeimmassa paikassa ja Jätemäessä. Ja tosiaan tämän videon aiheena on lentokonevanat. Jotkut sanoo niitä kemikaalivanoiksi. Ja tästä on ihmiset eri mieltä suuntaan ja toiseen, joita edes katso taivaalle, niitä edes kiinnostaa, edes tiedä mitä tapahtuu. Ja on niitä, jotka katsoo joka päivä taivaalle ja miettii, onko tämä pilvi, onko tämä tavallinen vana, onko tämä kemikaalivana, mitä täällä tapahtuu. Ja meitä on kyllä pitänyt tästä paljon päivityksiä sekä Suomen puolella että Levelissä näistä kemikaalivanotuksista. Mutta tänään mä haluaisin tehdä tämän videon, koska nyt on poikkeuksellisia asioita nyt huomattu tässä näitä. Itse kuitenkin 15 vuotta on kattonut ja tutkinut näitä kemikaalivanoitustapauksia ja tästä on moni puhunut. Tästä on esimerkiksi Ted Gunderson, FBI:n entinen johtaja, joka on edesmennyt nyt kummasti 2011 vuonna. On puhunut näistä kemikaalivanoituksista ja niitä myös tapahtuu Pohjois-Euroopassa. Ja the death dumps, otherwise known as chemical trails, are being dropped and sprayed throughout the United States, in England, Scotland, Ireland, Northern Europe. Sitten Bill Gatesistäkin on uutinen, missä se on tehnyt näitä testilentoja Ruotsissa auringon peittämiseksi ja myös Ilmatieteen laitos on TV:ssä puhunut näistä kemikaalilennoista. Tämä on, että vaikkapa lentokoneesta sinne sitten kylvetään tämmöisiä hiukkasia, jotka toimii pilvipisaroiden tiivistymisytiminä. Ja nämä sitten toivotaan ainakin, että ne kasvattaisi sinne pilveen riittävän suuria pilvipisaroita, niin että painovoima rupeaa sitten vetämään niitä alaspäin. Mutta tietysti voidaan myös miettiä sitä, että jos käytetään hopeajodidia, joka on siis tämmöisissä niin kuin kylmissä jääolovuodossa olevissa pilvissä käytetty yhdiste, niin sehän on vähän toksinen, hieman myrkyllinen. Tosin nyt sanotaan, että niissä niin kuin pitoisuuksissa sitä käytetään, niin siitä ei olisi ihmisille haittaa. Mutta tietysti voidaan aina pohdiskella, että onko eettistä käyttää tällaisia myrkyllisiä aineita, kylvää niitä sitten ympäristöön. Aluksi ne kiellettiin, sitten sanottiin, että joo, että se on auringon peittomista varten, ilmastonmuutoksen estämistä varten ja pälä näitä juttuja. Ja sitten Euroopassa unionissakin yritettiin tehdä aloite, että kiellettäisiin näitä, mutta sitten sieltä vedottiin, että ei ole mitään todisteita tällaisesta, niin me ei voida kieltää tällaista asiaa. Ja nyt myös sitten Jenkessäkin eri osavaltiot on yrittämässä estää tällaisia kemikaalivanoituksia. Mutta siis tästä on pitkän ajan ihmiset puhunut, jopa The Prince on puhunut tästä aiheesta talkshowssa myös. Ja paljon eri kuuluisia julkisia henkilöitä, eri korkean viranomaiset on puhunut näistä asioista, mutta se saatte itse päätellä. Kattokaa joka päivä taivaalle. Mä oon dokumentoinut niin paljon näitä kemikaalivanoituksia. Siis kattokaa, että menee molempiin suuntiin. Kato ylhäällä, alhaalla. Kattokaa nyt tietoistossa. Tää on pahin sumutus, mitä mä oon ikinä nähnyt. Kattokaa, mitä helvettiä. Kattokaa oikeesti. Nyt oikeesti tälle pitää tehdä stoppi. Bro, antakaa se auringon olla siinä, veli. Bro, kattokaa, ne ei lopeta, kato. Nyt ne taas menee ristiin, siksakkiin, kato. Niillä on suunnitelma, ne menee tolleen siksakkiin. Tuolta, kato, tuolta. Ja toi on se lopputulos, miltä ne näyttää sitten, kato. Mun pitää ottaa, mulla on Nikon P9, ei sori, 1000 kameraa, teleskooppikameraa, pystytään zoomaan noihin lentokoneisiin, katsoa mitä merkkejä noi on, mitkä lentää tuolla ensi kerralla himas. Kattokaa oikeesti. Ihan tahallista sairasta. Ja tossa te näette tavallisen lentokoneen, kattokaa. Ei mitään vanoja, samalla korkeuden lentää. Sit on erikseen noi toiset, mitkä tulee hirveet vanat, ja nämä vielä tosi matalalla, nämä lentänyt tosi matalana, nämä mistä on lähtenyt nämä vanat, ei nämä tavalliset lentokoneet. Mitä hitto, kattokaa oikeesti. Siis kato miten pitkä tää on. What the fuck. Tuolta asti menee tonne auringon asti. Kato, siellä menee kemikaalivanoitus just tuolla alempana.
puita. Ja varsinkin tässä kevään alussa on tullut koko ajan, joka päivä on ollut ihmeellisiä vanoja. Aloitettu suihkuttaa aamusta päivään asti ja aina auringon kohdalle niin, että auringon peittyy. Mutta tänään, kattokaa, mä tulin tänne näin näyttääkseni teille, tänään kun on vappu, jostain syystä pyhät päivät, kai nämä lentäjät on sitten lomalla ja sitten nämä, jotka näitä lastaa näitä kemikaalisäiliöitä muita, niin tänään kattokaa miten puhdas ilma, kattokaa miten luonnollisia pilviä. Tältä pitäisi näyttää joka kuuma aurinkoinen kesäpäivä, taivas, normaali taivas. Ja mä tiedän, että on erilaisia pilvimuodostelmia ja muita juttuja, niihin löytyy tieteellisiä selityksiä muita, mutta se ei selitä sitä, että edelliset päivät on ollut joka päivä vanotuksia, ihan selviä vanotuksia. Laitan kuvia tähän ja videoita teille, mitä te pystytte nähdä, mitä mä itse dokumentoinut, kuvannut. Ja sitten sä vertaat nytten, kun on vappupäivä, on lomapäivä. Ilmeisesti nämä lentäjät on sitten vappuna lomalla, koska ei ole yhtäkään. Aina selitään, joo, että tietyllä korkeudella niitä tulee, se on normaalia ja muuta. Miten voi olla, että just tänään ei ole yhtäkään vanaa yhtään missään. Ja sitten edelliset päivät on ihan täynnä niitä. Ja tässä on nyt jotain erittäin hälyttävää, jotain erittäin outoa ja ei tavallista tässä näin. Kattokaa, siis ihan joka puolella sä katot. Ihan tavallinta, ei yhtäkään vanaa missään. Ja kuten näkyy, lentokoneet lentää, tuossa kuvat tuota lentokonetta, kato. Tuossa lentää lentokone, ei mitään vanoa, ei mitään, ihan normaali lentoliikenne, mutta nolla vanaa nytte. Ja sitä ei voi selittää, että joo, nyt on lämmin ilman muuta, kuin edelliset päivät oli ihan tismalleen samanlainen sää, ja oli ihan täynnä kemikaalivanotuksia, tai näitä lentokonevanotuksia. Et nyt te näette, tässä on teille todiste, miltä oikeasti taivas pitää näyttää. Ja kiinnittäkää huomiota, kun on seuraavan kerran pyhäinpäiviä ja muita, niin onko siellä samanlainen taivas kuin nytten täällä näin. Ja näkyykö niitä kemikaalivannotuksia ja muita. Mä suosittelen oikeasti ihmiset, kattokaa enemmän taivaalle. Kiinnittäkää enemmän pilviin huomiota. Myös iltaisin kiinnittäkää enemmän tähtiin huomiota. Täälläkin me ollaan oltu katsomassa Nikon P900, oliko se 1000 kameralla, zoomattu näihin tähtiin muihin. Ja ihan pelkästään ilmankin kamerassa katsot tähtiin, niin alkaa tosi oudosti välkkymään ja liikkumaan. Ja taivaalla näkyy kaikenlaista mielenkiintoista. Et teillä on mitään syytä olla katsomatta, oli se päivä tai yö, pimeä taivaaseen. Sieltä te tuutte aina vaan hämmentymään oikeasti. Mutta se on hienoa, että nyt on yksi päivä edes, että voi nauttia ihan puhtaasta ilmasta, pystyy nähdä auringon suoraan, pystyy oikeasti katsoa sitä tuosta, noin pystyy kumartua, kiittää, joka luo kaiken tämän elämän tähän näin. Ja joo, ei tässä muuta ilmoitusluonteista asiaa, vaan halusin tuoda esille tämän kemikaalivanotukseen. Mä tiedän, että kemikaalivanoryhmiä on Facebookissa, muissa suomalaiset pitää keskustella ja laittaa kuvia ja muita. Mä en tiedä, minkälaista se on muualla täällä, mutta pääkaupunkiseudulla mä oon hyvin dokumentoinut näitä, miten täällä toimii. Mä uskon, että niitä tapahtuu tietenkin täällä pääkaupunkiseudulla, täällä on eniten ihmisiä, helpompi kaupunkialue peittää tarvittaessa. Se oli sitten auringolta tai oli sitten, että halutaan myrkyttää ilmaa tai maata. Mä en tiedä yhtään, mikä tämä oikea syy on. Mutta en tiedä, onko pienemmissä kaupungeissa samanlainen tapauksia tai muita. Jos teillä on kokemuksia, laittakaa kommenttiin videoikaa alle, mutta ainakin pääkaupunkiseudulla se on ollut todella paha tämä keissi. Aina kun aurinkoista, niin aina kummasti näitä vanotuksia ja ihmeellisiä pilviä ilmestyy. Mutta joo, kiitos tästä. Kiitos kun seurasitte ja kuuntelitte ja kommentoitte ja tykkäätte näistä videoista. Ei muuta kuin sitten seuraavien videoiden pari tulevaisuudessa. Peace out.